Tervehdys. Tällä viikolla eduskunta on keskustellut itse asiassa yötä myöten vakavasta aiheesta, eli turvapaikanhakijoiden perheenyhdistämissäädösten tiukentamisesta. Mistäköhän tässä paljon keskustellussa asiassa on kyse? Kyse on siitä, että Euroopassa pakolaiskriisi jatkuu, hallitsematon maahanmuutto jatkuu. Viime vuonna Eurooppaan tuli yli 1 000 000 turvapaikanhakijaa, tänä vuonna toistaiseksi 100 000 henkilöitä. Kun ei ole pystytty löytämään yhteistä politiikkaa, kaikki Euroopan maat käytännössä ja kaikki Pohjoismaat tiukentavat perheenyhdistämiskäytäntöjään ja pakolaispolitiikkaansa. Jos tässä tilanteessa Suomi ainoana maana menettelisi toisin, se merkitsisi sitä, että Suomi näyttäytyisi selvästi houkuttelevampana kohdemaana kuin muut maat. Ja tämä taas johtaisi käytännössä siihen, että tänne hakeutuvien turvapaikanhakijoiden määrä ylittäisi aivan varmasti sen, mihin määrään saakka Suomi pystyisi onnistumaan kotouttamisessa. Seurauksena olisi siis se, että tänne saapuvien ihmisten määrä ja suomalaisen yhteiskunnan mahdollisuudet kotouttamisessa eivät kohtaisi. Jo viime vuonna Suomeen tuli yli 30 000 turvapaikanhakijaa ja tällaisen yhden vuoden piikin pystymme hoitamaan, emme vaikeuksitta, mutta kuitenkin, mutta tämä määrä ei voi jatkua. Näin ollen Suomikin on joutunut omaa linjaansa tiukentamaan. Suomessa vastustuksen kärjessä ovat olleet demarit, vasemmisto, vihreät. Kannattaa huomata, että Ruotsissa, missä on demareiden ja vihreiden muodostama hallitus, perheenyhdistämissäädöksiä on tiukennettu vielä enemmän kuin Suomessa. Vihreät ovat Ruotsissa tiukentaneet siis vielä enemmän kuin mitä Suomen hallitus on Suomessa ehdottanut. Tällaisia nämä realiteetit tahtovat joskus olla. Ei tällä kertaa sitten muuta. Toivotan kaikille oikein hyvää juhannusta ja hyvää kesän jatkoa. Moi! Samoin. Kiitos. Bang, bang, bang.